No niin, nyt mennään esittelemään tää meidän projekti valmiin. Se on siinä. Lavat on vielä sen verran jäässä, että niitä ei kyllä saa ennen kevättä irti. Mennään katsoa sisältä, millä se näyttää. No niin, Mikko herää kuolleista ylös siitä. Miltä tuntuu? Projekti on nyt niin kuin valmis. No kyllä se tästä, että ekana mitä haluaisi lähteä tekemään olisi jonnekin ulkomaille johonkin lämpimään hetkeksi, jos sulkee puhelimet ja kaikki, mutta eipä se harvemmin onnistu. Fiilis on tällä hetkellä aika ristiriitainen, että tämmöinen iso projekti loppuu, haikeat tunnelmat, kyllä tossakin kun nostettiin konttia pihalta pois, että koko periaatteessa projekti alkoi siinä, että saatiin viimein vihreitä valoa ja nyt kaikki lähtee käyntiin, niin sitten hirveällä touhulla ja vauhilla kontti pihaa ja nyt kun se kontti lähti pois, niin on jollain tavalla niin kuin myöskin haikeat fiilikset, jopa ehkä vähän niin kuin surulliset, koska tämä sitten loppujen lopuksi, vaikka täällä oli hyviä ja huonoja hetkiä ja kaikkea, niin se, että silti työmaa päättyy, mutta se on aina, kun työmaa päättyy, joku vähän pidempi työmaa, niin tietyllä tavalla samantyyppistä fiilistä ja sitten se, että kaikki, että mitä olisi voinut tehdä toisin työmaalla ja myöskin se, että tietyllä tavalla kun on tyytyväinen siihen lopputulokseen ja siihen, että mitä on saanut aikaiseksi ja minkälaisia ratkaisuja tehty, niin se on varsinkin tämän kohteen kohdalla ehkä eniten ristiriitaiset tunnelmat, mutta hyvät kuitenkin. Jos tästä jotain opittiin, niin ensi kerran tämmöisissä isommissa projekteissa pyritään siihen, että olisi oma kohde, koska sit meillä on vähän enemmän vapauksia päättää niitä asioita ja valita semmoisia ratkaisuja, mitä ehkä meidän mielestä olisi paras ja myöskin se, että mikä olisi kaikkein makein tehdäkin. Että tässä on tietenkin aina yhteensovittaminen siinä, että mitä asiakas haluaa omasta kodistaan, minkälaisia juttuja se haluaa, minkälaiset muutokset, minkälaiset värit, tuotteet, materiaalit, valinnat ylipäätänsä. Niin siinä on aika paljon säätämistä, voitte jokainen kuvitella, että mitkä on teidän oman unelmatalon niin kun kriteerit ja mitä te sinne haluatte. Ja se aika paljon poikkeaa teidän vaikka kaverin mielipiteistä. Ehkä isoiten mieleen jäänyt työvaihe tässä projektissa oli tuo valesokkelit. Normaalisti mä oon aina työmaalla pyrkinyt silleen, että ne valessokkelityömaat, että niitä on jopa katsottu silleen, että lähdetään tarjoamaan mieluummin näitä ja että ei ihan hirveästi niin innosta se vaihe, koska se on niin negatiivinen. Se sanana pelkästään valessokkeli, niin kaikille herää niin kuin ekana mieleen niin kuin hometalo, ongelmatalo, purkukohde, niin kuin ei kelpaa kenellekään, ongelmia täys ja niin kuin se myöskin itsellä oli vähän semmoinen vähän jännittyneet jutut siihen liittyen, mutta loppujen lopuksi se meni kuitenkin niin kuin lähes täydellisesti se valesokkelin korjaus ja ei niin kuin, siitä ei tosi hyvä fiilis ja varmasti tullaan tulevaisuudessa nimenomaan niin kuin taas ottamaan valesokkelikohteita myöskin omiin niin kuin duuneihin enemmän ja tarjoamaan myöskin niistä.
Ja sitten ehkä yksi semmoinen kohta, joka on jäänyt mieleen, niin se tiiveysmittaus tässä kohteessa. Tiiveysmittaus on aina semmoinen tietyllä tavalla jännittävä hetki siinä niin kuin rakentamisessa, ja siinä sitten punnitaan se, että onko siellä oikeasti tehty kaikki hyvin. Tässä kuitenkin on tosi moni juttu on niin kuin täysin uutta, mutta tässä on myös paljon vanhaa. Tässä on niin kuin runkoa ja kattoa ja lattiarakenteita, perustukset ja ikkunaa ja jotain ovea ja niin kuin vanhaa rakennetta. Se oli ehkä työmaa yksi sellaisia yksittäisiä jännittäviä hetkiä, että mikä sitten on se tulos, koska on asioita, mihin voidaan vaikuttaa omalla työllä, on materiaalit, jotka on hyviä, joilla saadaan niin kuin parempia tuloksia, mutta sitten on monia tekijöitä, johon ei pysty niin kuin vaikuttaa. Et jos sulla on tietyt ikkunat, niin ne vuotaa tietyn verran, ja sitten myöskin se, että täytyy myöntää, että kyllä tässä katsojia videoilla on sen verran paljon ollut, niin kyllä se myös jännitti, että jos se tulos on huono, tai jos siinä tapahtuu jotain yllättävää, tai sieltä löytyy, kun nämä kuvattiin kaikki seinät, että mikäli sieltä löytyy jotain lämpövuotoja tai muuta vastaavaa, niin vaikka niitä on ennenkään ollut, niin sitten se, että on se tietynlainen paine, että se on tietyllä tavalla se tiiveys myöskin kertoo rakentamisen laadusta ja siitä niin kuin viimeistelytasosta. Ja tulos, mitä tässä kuitenkin saatiin, oli sitten niin kuin todella hyvä. Ja, se oli yksittäinen semmoisia niin kuin jännittäviä hetkiä täällä. Et lopputulos on silti hyvä, että on siihen tyytyväinen. Ja moni juttuja olisin hiukan tehnyt toisella tavalla, mutta lopputulos on kuitenkin semmoinen, että voi olla ylpeä sitä työstä. Ja sitten kaikista, mitä tässä on tehty, kaikki yhteistyökumppanit, kaikki, ketä tässä on ollut töissä, niin voi sanoa, että tuli hyvä. Aina, ja pitää olla aina semmoista vähän itsekritiikkiä, että aina voi tehdä paremmin. Ja jos joku sanoo, että joku asia on täydellisesti, niin mun mielestä ei voi olla, koska sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun lyö sitä vikaa listaa paikalle, niin toteaa, että itse asiassa tässä olisi voinut tehdä näin ja noin. Että se on tervettä ajattelutapaa. Pitää olla aina sitä kunnianhimoa kuitenkin. Tässä on ollut monia kavereita mukana. Tässä on ollut laatutuspuolella jeesiä ja tässä on ollut mun työntekijöitä ja tässä on ollut Keura sitten pintapuolen opiskelijoita mukana. Ja se, mikä on ollut kaikkein niin kuin makeinta tässä koko projektissa, että kaikki on kuitenkin hypännyt tähän niin kuin täysillä mukaan ja niillä on myöskin se oma niin kuin standardi ja laatuaste ja se niin kuin tekemisen laatu on myöskin niin kuin selkeästi tätä projektia nähden niin kuin on kunnossa ja se, että myöskin, että eletään sitä niin kuin hetkeä, että on asioita, joita itse ei aina tajua tai jotain kohtia, että jostain voisi saada hyvää kuvaa tai ilman, että tähän olisi muut ihmiset myöskin lähtenyt samalla intohimolla mukaan, niin eihän tästä oltaisi saatu tämmöistä sisältöä. No niin, nyt mennään esittelemään tämä meidän projekti valmiin. Nyt on sitten olohuonekin täällä valmis ja lattiaksi tänne valittiin vinyyli. Tää on huomattavasti lämpimämpi kuin laminaatti, mutta ei ihan niin lämmin kuin parketti, mutta hyvä ratkaisu, kestää sitä oikeasti kulutusta ja lapsiperheen normaalia arkea, eikä tarvitse koko ajan olla huolissaan, että jos jotain kaatuu lattialle. Tässä on kuitenkin kämpässä. Tää on niin ahdas tontti. Tässä on takapiha vähän huono, että tässä on kaikki on niin kuin etupihaan. Nyt saatiin oikeasti se hyötykäyttöä lammelta noin vähän niin kuin ylisuuret ikkunat. Ne on tänä päivänä muutenkin muotiin ja kuuluu tähän juttuun, että paljon valoa, kirkkaita värejä. Toi niin kuin takaseinä. Mä kyllä aluksi vähän, kun asiakas ilmoitti, että laitetaan toi tikkurilla vuoden 2024 maalle, niin oli vähän silleen, että miltä se näyttää, mutta itse asiassa kaikissa valoissa on näyttänyt tosi hyvältä. Se on päivällä eri värinen, illalla eri värinen ja sopii tosi hyvin. Ja tässä kun nyt lattialla on, niin kyllä muistelee sitä, kun tiputettiin tuota kattoa tuosta alas ja täällä ei nähnyt mitään eteensä ja lämpötila oli jotain 30 asteen paikkeilla ja hiki valui selästä. Ja kyllä täällä tämmöiset niin kuin hetket se ennen ja jälkeen, niin se palkitsee ja sitten lopputulos on kyllä kaikisen vaiva ja hikoilu ja jopa ikkunoiden kohdalla kiroamisen väärti, että
kyllä siinä pari voimasanaa tarvittiin, että saatiin toikin kevyt ikkuna siihen paikalle. Ja tuossa on se katosta se kaikkein huonoin paikka, joka korjattiin, niin tuossa rakennettiin koko kattotuoli tuohon kohtaan uudestaan. Tuohan tää nyt koneellinen ilmanvaihto lämmön talteenotolla ja sitten tää Noblessa keittiö. Ja nähtävästi asiakaskin on johonkin työhön ollut tyytyväinen, kun täällä on jätetty tämmönen lahja, tai mä ainakin vie sen mukana. Niin. Keittiön kohdalla mäkin olen ollut monia keittiöitä asentamassa, en ole ikinä ollut Noblessa keittiöä laittamassa, mutta tosi moni asia tuli niinku yllätyksenä, että kaikki, miten asiat on suunniteltu loppuun, kaikki valojen laita. Ja täälläkin, niinku, katsotaan osaanko mä tätä nyt käyttää, mutta saa eri sävyisiä valot tosta, että haluuko lämmintä 4000 ja 2800, että mikä kelvinen aste se on ja niin päin pois. Ja kyllä asiakas on tehnyt hyviä ratkaisuja myöskin näiden värejen suhteen, koska ei ole semmoinen perus vitivalkoinen keittiö. Totta kai on tämmöinen harmahtava, aika perus, mutta kuitenkin jotain muuta kuin sitä perusvalkoista kaikkia. Hanat, suihkut, kaikki tuli tietenkin Hansgrohelta, tehtiin heidän kanssa yhteistyötä tässä, niin sopii tähän, kun nyrkki sanoo kuin minne, koska se kokonaisuutena musta allas, musta hana ja onhan tää niinku tätä päivää, että sitten oikeasti on niinku hanoissakin käytetään sitä, että niissä on vähän mielikuvitusta, että niissä on jotain niinku semmoista vau-efektiä. Että näitähän löytyy tänä päivänä ihan minkä värisenä vaan, mutta se, että hana ei ole vaan semmoinen pakollinen paha, vaan se on myös niinku hyvän näköinen. Ja toimivat nämä rakenteet, että ei tarvitse erikseen mitään nappuloita jonnekin, mistä sitten erikseen sitten saadaan pesukoneeseen vedet, vaan kaikki on siinä niinku samassa. Ja onhan noin, mietitään mitä noin hanat näytti pari vuotta sitten, niin aivan kamalaa verrattuna mitä ne tänä päivänä on. Että ne on semmoisia katseenvangitsijoita nykyään. Että. Ja sitten yksi, mistä silloin revittiin täältä irti, täällä oli se vanha liesituuletin. Ne oli käytetty semmoista vanhaa haitariputkea, jotka on ihan hengenvaarallisia ja aiheuttaa rasvapaloja Suomessa. Ja, ne pitäisi poistaa ja nyt koska koneellinen ilmanvaihto lämmön talteenotolla, niin saadaan sitten se lämpö talteen. Niin mun mielestä jotakin ollut tosi hassua aina kun Suomessa on suoraan vedetty katolle putki. Että sä lämmität, teet jotain safkaa, niin tulee lämmintä ilmaa, niin sä pusket ne saman tien niin kuin harakoille. Ja samalla sitten menee sitä muutakin ilmaa ja tarvitsee taas ilmanvaihtoa lisää, niin energiakulutus kämpäs kasvaa. Niin sen takia toi aktiivihiilisuodattimella varustettu niin on aina sitten huomattavasti sitten energiaystävällisempi sen suhteen. Maustekaapin hyllyt irti ja sitten tuosta levy, niin sieltä pääsee sitten suoraan putsaamaan. Ja sitten tietenkin aktiivihiilisuodatin vaihdetaan tuota alakautta, mutta tämä on tätä päivää, että jopa mun mittainen kaveri vajaa 2-metrinen pääsee kokkaamaan, eikä tule mitään kolisemaan päähän tai viemään sitä niin sanotusti tilaa siitä niin kuin katseesta, että näkee myöskin ne taaemmatkin pannut. Et niin kuin makeita juttuja tänä päivänä. Ja se, että ennen kuin joku kysyy sieltä, että mitä varten tuolla ylhäällä on pikku rako, niin just sitä varten, koska se puhaltaa tällä hetkellä ilmaton maustekaapin taakse tuolta ja sitten pääsee tuolta se ilma sitten pois. Ja sitten tietenkin noin yläpuolen sokkelit saa sieltä helposti irrotettua, jos haluaa sieltä päästä putsaamaan. Ja sitten taas ilma ohjautuu sitten tonne tekniseen tilaan päin, että siellä on 2 poistoa. Ja näitä ei voi asentaa itsekseen aktiivihiilisuodattimella varustettuja malleja kotiin ilman, että se otetaan ilmanvaihdos huomioon, koska nyt täällä on tehostettu ilmanvaihtokeittiöissä sitä varten, että saadaan oikeasti sitten ilma ohjattua myöskin täältä pois. Ei ole koko kämpässä sitten se rasva tuoksu. Ja tänä päivänä kaikki on vetolaatikostoa. Et eihän tänä päivänä enää alapuolelle tehdä mitään kaappeja. Ja sitten täälläkin on niinku apteekkarikaapiksi tämmöistä, tai ainakin sen tyyppinen tämä on, että sitten täältä saa kaikki kuiva-aineet tonne laitettua hyvin. Että kyllä tästä on jokainen neliö otettu tästä sitten tilasta käyttöön. Ja myöskin se, että koska täällä haluttiin, tämä on vähän yli 100 neliötä, oliko tämä 103 neliötä tämä kämppä, ja nyt tämä, kun tuli seiniin jonkin verran kasvatettiin, tuossa näkee se, että tuli noin 8 senttiä sisäänpäin tämä kämppä, niin tästä lähti, oliko tämä nyt 99 neliötä, niin sitten täällä on joka ikinen hyötyneliö otettu käyttöön, jotta ei tule niinku hukkaneliöjä, niin tässäkin niinku liukuovella sitten käytetään. Liukuovia hyvin paljon kaikissa, missä vaan suinkin pystyy. Ja joo. Mennäänkö me sitten seuraavaksi katsoa tekninen kautta vaatehuonetila, kun tämähän koko pohja myöskin muokattiin kokonaan
uusiksi, että pidettiin samat rakenteet, että samat tilat oli samoissa paikoissa, ainoa vaan, että muutettiin niiden kokoa ja vähän seinien paikkaa, että saatiin ne paremmin vastaamaan tämän päivän niin kuin tarpeita. Ja täältä päästäänkin sitten heti suoraan hyppäämään valloksi IV-koneeseen. Nyt se on poissa tilassa. Mutta tää on niin ollut makea huomata, kun täällä on sit suoraan pääsee sisälämpötilat katsomaan. Ja yksi, mikä oli aika iso semmoinen yllätys, kun tätä kytkettiin päälle, niin meillä oli hiilidioksidiarvot oli silloin yli 2 tonnissa. Niin sitten, no nyt tällä hetkellä, kun ollaan oltu aika moni kaveri täällä kuvaamassa tätä, niin nyt se on 1200 taas poissatila päällä. Mutta aamulla kun tultiin tänne, niin se oli 800 pinnassa. Niin siinä näkee hyvin se, että miten se pyörii ja toimii. Ja sitten mikä itsellä on semmoinen näkymä, jota itsekin sitten kotona aina tykkään katsella sille IV-koneesta, on sitä, että mikä on sisäilma, mikä on tuloilma, mikä ulkoilma ja jäteilma, niin miten se lämpö otetaan siitä talteen. Et sehän meillä on täällä nurkassa sitten. Ja tännehän myöskin jätettiin sitten yhdelle altaalle paikka, että mikäli sitten haluaa vähän niin kuin tekniseen tilaan oma altaa, ja tämä tekninen tila on teknisen tilan näköinen, tännehän ei laitettu erikseen niin kuin kattoon mitään paneelia, koska täällä halutaan, että pääsee tarvittaessa putsaamaan IV-putkia, tekemään huoltotoimenpiteitä, ihan mitä vaan. Täällä on jakotukki piilotettu tänne taakse. Että tähän vaan sitten tulee jonkinnäköinen liukulasiseinä tai joku vastaava, sitten, jolla saadaan tämä tekninen tila ja tuo vaatteidenvaihtotila niin kuin erotettua toisistaan. Ja siksi täällä on tällä hetkellä maalit ja vähän tasotepurkkia täällä tallessa, koska mikäli asiakkaalla tulee sitten muutoyhteydessä jotain jälkiä, niin pääsee vähän korjaamaan ja eihän me tehdä niillä lopuilla maaliämpäreillä ja jämillä niin kuin mitään. Ja sitten tässä tämä itse vaatteidenvaihtotilan puoli. Nyt on muuten tosi makea katsoa tästä ikkunasta pihalle. Siellä on vielä näkyy aika paljon raksaromua siellä, mutta tässä taas näkee, tämä on alkuperäinen ovi. Ja sitten nythän me laitettiin tänne seinään pikku levennys, että tuossa menee sitten viemärituuletukset, on laitettu sinne uusiksi. Ja myöskin siinä, kun seinää kasvatettiin ja todettiin sitten, että tehdään mieluummin tuommoinen kulmaus, josta pääsee sitten se viemärituuletukseen hyvin sitten käsittelemään. Tuohon sitten on tulossa jonkinlainen hyllykkö ja penkki, niin tässä sitten pääsee vaihtamaan vaatteita, laittamaan roikkumaan ja pääsee suoraan ulos viilentymään. Sitten päästään tänne, näytetään aluksi tämä pesutilan ovi. Eli liunalta tuli tämmönen lasiversio, jossa on vähän sitten tämmöistä suomalaista jotain järvimaisemaa ja vähän lunta ja tommosta, niin saa myöskin sitä yksityisyyttä, mutta siitä sen verran erottaa, että jos täällä nyt sisällä on joku. Hansgrohe, sadetissuihkut. Sadetissuihkut on kuitenkin tätä päivää. Ja täällähän yksi mitä kommentoitiin tosi paljon, että eihän täällä mahdu olemaan, mutta niin kuin suihkuu mahtuu 2-metrinen kaveri ihan hyvin tänne pyörimään. Ja siihen laitettiin vielä yksi vessapönttövaraus, koska normaalisti lapsiperheessä se 2 vessaa on aika tärkeä. Ja sitten, että tänne pystyy milloin tahansa sitten lisätä se. Iso laattaa. Tää oli makeeta, kun asiakas oli sen verran rohkea, että pääsi valitsemaan tänne vähän isompaa. Että itsellä aikaisemmin on 60-60 laattaa ollut kaikkein isoin, mitä on käyttänyt, ja nyt sitten pääsi 60-120 tänne laittamaan. Että onneksi oli Jere sitten jeesinä siinä. Ja sitten yksi tämän projektin, niin kun mä tykkään kans ottaa kaikkea uutta ja ihmeellistä ja makeeta ja päästä kokeilemaan erilaisia juttuja, niin nykyään kun vaihtuu isot laatat, niin sitten tehdään näitä linjalattiakaivoja, eli yksisuuntaisia tämmöisiä kaivoja, niin mä en ollut ikinä aikaisemmin Geberittiä asentanut, varmaan kaikki kilpailevat valmistajat on, niin kyllä tykästyin kovasti niin kuin ylipäätänsä tuon niin kuin huollettavuuteen ja asennettavuuteen. Ja ehkä, mä en tiedä, suuttuuko Geberitti siitä, mutta mun mielestä tietyllä tavalla yksinkertaisuuteen, että miten se huolletaan ja miten se toimii. Että ihan niin kuin huipputuote, ja jos ei nyt muuten siellä, kun suunnittelette seuraavia projekteja, niin vähintäänkin haastan teitä tutkimaan, että tutustukaa tähän, jos linjalattiakaivoa suunnittelette, niin varteutettava vaihtoehto. Vähintäänkin tuon niin kuin huollettavuuden kannalta. Nyt tähän on tilattu lasit, että tullaan vielä laittamaan pari viikon päästä sitten niitä paikalla ja
lasiverkkokauppa.fi, sieltä tulee tähän lasit ja sitten tähän tulee yksi semmonen pikkusoiro tähän yläpuolelle, jotta sitten lämpö pysyy paremmin. Täällä on vielä luukku on tossa, se tulee tonne alapuolelle ja sitten tietenkin harvian kiuas puuttuu tosta, mutta sekin on tilattu ja se pitäisi varmaan ihan pari päivän sisällä tulla, niin sitäkin tullaan erikseen laittamaan ja sitten samalla kun se kiuas asennetaan paikalleen, niin sähkäri tulee kytkeä sen ja sitten tänne penkin alle tulee LED-nauhavaloa, niin saadaan tänne saunaakin vähän semmoista tunnelmaa ja täällähän nyt ei ole mitään valoja, tää näyttää teillä varmaan kuvissakin aika pimeältä, mutta sauna pitää olla pimeä, tunnelmallinen ja semmonen mun käyttämä ehkä jopa tylsäksi muodostunut laini teille, että sauna valaistaan valoilla, ei katuvaloilla. Ja sitten no täällähän on nyt nämä varmaan venttiilit vielä tulee mustaksi, että muuttuu niiden sävy. Ja sitten mun mielestä yksi semmonen, mä sanoin silloin täällä Mimmeille ja kuvaajille ja Danille ja Jerelle ja kaikille, että asennetaan noin pystyyn noin kivet, niin kaikki vähän niinku sanoi siitä, että ei niitä voi laittaa pystyyn. Ja itse asiassa Instagramissakin tuli siitä aika paljon viestiä, niin mun mielestä oli tosi siisti ratkaisu, kun mä tykkään siis näistä niinku tämän tyyppisistä liuskekivilaatoista, mutta mua on aina iskenyt silmään se, että kun ne asennetaan vaakaan, niin mä nyttenkin erotan täällä joka ikisen sauman. Mun silmä on siinä mielessä vähän, ei ole sen kanssa yhteisymmärryksessä, että mä en haluaisi nähdä niitä saumoja tässä, mutta mä näen ne, niin se on huomattavasti parempi, kun ne ei ole vaakaan, että muutenhan se näette paljon helpommin. Nyt ne vähän pykälän verran paremmin piiloutuu, mutta semmonen vinkki teille, että jos sä sanotte tämmöistä liuskekiveä, niin laittakaa pystyyn. Paljon siistimän näköinen. Ja ET-lista, lauteet, paneelit ja sävynä kuitenkin joku kysyy, niin tämähän on ihan ET-listalta. Muistaakseni tää oli kelo, tää laudeväri ja sitten tää katot ja seinät, mitä sitten on paneeli, niin toi on lämpökäsiteltyä haapaa. Et se on kyllä mun mielestä semmonen tosi makea sävy. Et normaali haapa on mun mielestä tosi semmonen vaalea ja kirkas. Sitten täällä on Nipen lämminvesivaraaja myöskin tuolla alla, että joutuu vähän tehdä kompromissia. Jokainen sauna on erilainen. Nyt on jalkakorkeus 75 ja tämmönen 2-metrinen kaveri mahtuu tänne hyvin sitten ottaa löylyjä. Niin. Et tästäkin tuli kompakti, toimiva, hyvä. Jäi vielä niin sanotusti saunan lattiallakin tilaa, koska muksut tykkää jotain vesileikkiä aina tehdä, että on niilläkin sitten tilaa olla siellä saunassa ja viihtyy sitten aikuisten kanssa vähän paremmin siellä. No niin, mennään aluksi tutkimaan makkari 1 eli master bedroomi. Täällä on vielä kaapiovet auki, työnnetään kiinni päin. Eli täällä saatiin hyvin piilotettua vanha vaatehuone, joka oli todella epäkäytännöllinen. Siihen käveltiin tuosta keskeltä. Sitten siellä oli molemmin puolin 20 sentin hyllyt ja sitten siellä päädyssä oli vaan niinku kasa sitten tavaraa. Ja nyt saatiin kuitenkin tämmönen niinku tehty kuitenkin, vaikka neliöistä jouduttiin pihistellä, niin tähän saadaan kuitenkin vielä pari sänkyä, näyttävä takaseinä, vähän toimii niin kuin sängyn päätynä. Ja sitten meillä on vielä molemmin puolin sitten, tästä tai molemmin puolin, sitten meillä on vielä liukuovikaapisto siinä ja sitten saatiin siitäkin vielä puristettua ne ihan viimeiset sentit vielä käyttöön. Niin siinä saa sitten hyllyjä tai sitten tuommoisen korkeamman sitten naulakon tai kiskon sitten siihen, että saa vaikka hääpuvun roikkumaan, jos ei muuta keksi. Ja tämä huone pieneni kaikkein eniten, kun tässä oli muutakin tosi typerä rakenne. Täällä ei ollut aikaisempi seinä oli tossa. Tänne ei silti mahtunut niin kuin minnekään puolelle mitään kaappia tälle puolelle. Ja sitten tuossa etupuolella oli taas semmoinen 1,10 m leveä kaapisto, joka sitten oli jopa osittain joku vanha semmoinen meikkausnurkkaus tuolla. Ja siellä on ollut joskus biokäymälää ja niinku ihan ihmeellisiä putkivirityksiä ja sitten siinä oli lavuaari, niin nehän on kaikki nyt purettu ja tehty oikeasti niinku toimiva vessa, mutta vielä ei mennä se vessapariin, vaan käydään nämä makkarit läpi. Eli
Tää on makkari 1 eli päämakkari. Täällä on normaali ihan avattava ovi ja sitten makkari 2, sama juttu. Täällä on ihan normaali sitten avattava ovi, koska näissä tiloissa ei ole niin kuin merkitystä, että olisiko ollut avattava vai liukuovi ja jopa olisi ollut rakenteellisesti aika hankalaa laittaa liukuovea, kun siinä on yhdet vieressä. Täällä on makkari 2, kanssa sitten vähän tommonen pirteempää. No kai tänä päivänä sopii tytölle ja pojalle, mutta lapset tuli ihan itse kuulemma sitten saanut päättää värit, niin ihan makea, koska enemmän ihmisille pitäisi olla rohkeutta maalata just semmosia sävyjä seiniin, mitä haluaa. Ne on kuitenkin helppo vaihtaa siinä vaiheessa, kun se väri kyllästyttää, listat pois, maalipintaa, listat takaisin, elämä jatkuu. Käyttäkää niitä värejä, se heti luo sitä tunnelmaa ja tuo sitä omaa fiilistä siihen huoneeseen. Täällä on kuitenkin kaikissa huoneissa sit erikseen täällä on patterit, joilla sit pystyy pitämään sitä peruslämpöä päällä, mutta tämähän koko rakennus lämpee sitten ilmalämpöpumpulla. Isot ikkunat, siinä on nähtävästi kahva saanut iskua, mutta täällä sitten tuuletusikkunat jokaisessa makuuhuoneessa, ei ole muuten uusissa asunnoissa enää tänä päivänä normaalia, niin saa tuuletettua hyvin. Mutta tässä tämä huone myöskin hiukan pieneni. Tämähän oli tämän talon isoin makuuhuone aikaisemmin. Ja sitten toi makkari 3 oli se kaikkein pienin. Se oli vaan 2 metriä syvä ja nyt saatiin tästä 2 aika pitkälti samankokoista lastenhuonetta tehty. Että nämä on 2 metriä 70 senttiä. Tämähän oli yli 3 metrinen aikaisemmin. Niin sitten saatiin sellainen kompromissi, että tänne vielä mahtuu hyvin sänkyä ja työpöytää ja sitten kaapistoa laitettua. Ja tänne sitten tuli sitten sellon ihan normaalit avattavat kaapistot, koska ei ole niinku merkitystä siinä, että tässäkin liukuovikaapisto, niin ei siitä olisi mitään hyötyä. Ja sitten kuitenkin, no tuossa näkyy, että tähän tehtiin niinku pieni äänisulkurakenne tuonne taakse, että siinä on normaalit kipsilevyt molemmin puoli, puurunko välissä ja villat sitten siellä, että se blokkaa sitä ääntä. Äänieristyksellä tämä toimii ihan loistavasti, että isoimmista menee ääni, on sitten tuo oven kuitenkin alareunasta, mistä se ilmanvaihtokin kulkee. Ja toimiva, ja nyt sitten asiakas keksikin, että siihen ei tulekaan täytelevyä, vaan se laittaa siihen jotain pienempää kaapistoa siihen yläpuolelle. Sitten mennään makkari 3, ja koska ollaan käytävällä, niin tässä on tietenkin sitten liukuovi, säästettiin taas tilaa. Ja sitten tämähän oli samankokoinen makkari nyt kuin toi makkari 3, eli 2. ja 3. makkari tismalleen samankokoisia. Täällä asiakkailla on menossa vielä kaapistokasaus siihen. Ja tämähän oli se kaikkein pienin tila aikaisemmin. Tämä oli se just vähän reilu 2 metriä. Tätä keittiöseinääkin me siirrettiin, kun katsottiin, missä tulee viemärin varaus, niin me päästiin siirtämään noin 15 senttiä tätä keittiön välistä seinää tonne päin. Ja, kaikki seinät täällä on aika järeitä, koska tänne vedettiin hapitolevyt kaikkialle seiniin, koska nythän tänne voi mitä tahansa hyllyä laittaa mihin vaan. Ja sitten, ei tässä muuta ole. Taas siinä on muksu itse päättämä väri ja vähän värimaailma taas muuttuu erilaiseksi. Ja siellä just näkee se hiukan valo paistaa alarajasta, mutta sitten se koneellinen ilmanvaihto toimii, että tänne makkareihin tulee kuitenkin se raitisilma ja sitten se niin sanotusti imu tapahtuu sitten jäteilma. Sitten yksi on käytävässä ja sitten tuolla keittiössä ja noissa kosteistiloissa, niin siellä on sitten enemmän se poisto ja näissä on sitten imu. Ja sitten tässä näytetään, nämä ovet menee ihan tonne päähän asti kiinni ja sitten tämmöinen pikkuinen painallus, niin sitten saadaan sitä ovea vedettyä sieltä sen verran, että siitä saa kiinni. Ja nyt päästään sitten itse vessapariin. Täällä on siinä mielessä mukava puoli kuin se, että tänne ei laitettu pattereita, vaan kaikki tilat, missä meillä on laatta, koska laattapinta tuntuu aina kylmältä, jos ei siinä ole lämmitystä, niin tänne sitten laitettiin jokaiseen laatotettuun tilaa sähköinen lattialämmitys. Sitä varten, että me saadaan ensinnäkin mukavuutta siihen ja näissä tiloissa kuitenkin käsitellään vettä ja mahdollisesti tulee sitten vettä lattialle, niin me saadaan myöskin se vesi ja kosteus mahdollisimman nopeasti kuivumaan siitä pois. Kun todellisuushan on se, että laatan pinnalta se kosteus ei lähde siitä kuivumaan oikein mitenkään, ainakaan niin kuin järkevissä ajoissa, jos ei sulla ole jonkinlaista lämmitystä siinä. Ja myöskin tuossa on takana meillä oli se vesimittari, niin myös tämä tilana on sitten
semmoinen riskialtis tila, että jos jotain tapahtuu vesimittarille tai täällä on vesikytkentöjä, niin sitten se vesi ohjautuu myöskin kaivoon, eli tänne laitettiin ihan oikeasti kunnollinen kaivo sitä varten, ja myös tämä on herättänyt paljon kysymyksiä aina joka kerta, kun puhutaan seinävessasta, johtuen tuosta viimeaikaisesta uutisoinnista, niin tehdäänkö se kunnolla. Niin jos ei teidän asentaja tai remontoitsija osaa kertoa teille selkeästi suomen kielellä, miten se kuuluu seinävessä rakentaa turvallisesti ja siten, että vesi ohjataan sieltä näkyviin paikkoihin, joista se ei ole vaaraksi, niin siinä vaiheessa vaihtakaa urakoitsijaa. Siellä vedeneristetyt tila, veden kulkureitti tuosta, kaivot täällä, vedenristekynnys, kaikki vedet tulee näkyviin ja ohjautuu kaivoon, vaikka olisi pidemmälläkin lomalla. Ja täältä pääsee sitten, tarvittaessa laittaa vaikka sulun kiinni, ja tuossa yläpuolella on sitten tehty lankkuna. Mä tykkään tehdä tällä rakenteella nämä seinävessat, että ne on aina puhdistettavissa ne takaosat, ja myöskin sitten pystyy tarkastamaan, että siellä on kaikki hyvin. Sitten täällä vähän erikoisempi kaapisto. Tää oli yllättävän helppo asentaa. Mä aluksi kun kuulin, että Geperitiltä on tämmönen laitettu tilaukseen, niin vähän säikähdin sitä, että tää on seinäasettava malli, että miten tää oikeasti tänne asennetaan, mutta sitten sähkärin kanssa oltiin aika ihmeissään, kuinka helposti sitten meni. Ja täällä on sitten peili molemmin puoli, pääsee täältä tiirailemaan, että onko se parta ajettu kunnolla vai ei. Siinä on muuten semmonen ominaisuus, joka jos ei sitä ole, niin eikä ole ollut, niin ei tajuta, että semmoista tarvitsee, mutta sitten kun saat molemmille puolelle peilit, niin se on ihan kiva päästä siitä näkemään. Ja sitten pomppusalvalla nämä aukeaa. Täällä on sitten erikseen vielä akut ja tänne tulee sitten erikseen tälleen omat valot sitten näkyviin. Täältä sitten näkee, että miten täällä tulee säilyteltyä. Nyt on kivan näköinen viimein, kun loppusiivoat kun kävi täällä, niin putsas nämä aika tänne pölyä tuossa aika pitkään. Ja molemmat pomppusalvalla. Ja jopa vähän harmittaa siinä mielessä, koska tänne on nyt tullut laitettua huomattavasti parempia. Kerrankin on kunnon hana, jos on tarpeeksi korkealla, mahtuu pesemään kädet ja vesi tulee tarpeeksi pitkälle, että se vesi ei sitten pyöri tuolla seinissä. Ja allaskin on semmoinen hyvän mallinen, että siinä mahtuu sitten tekemään asioita. Ja sitten siinä vaiheessa, kun siellä katsojissa on varmasti niitä kellon muksuja, niin tulee aina katsottua sitten vessoissa sitä, että miten mä mahdun tuossa se muksu perseen pyyhkimään, että tässä mahtuu. Voi laittaa sen vaikka tohon pötkölle. Mahtuu. Ja tämähän on yksi semmonen kanssa, joka mä oon sijoittanut ihan milloin vaan omaa kämppää myöskin, että siinä on nyt siihen istumaan ja sit siitä napeilla toimii vessanpytty, että nyt siinä on toi suoja vielä tällä hetkellä sitä varten, että pystyy sitä testata, että kaikki toimii hyvin ja se vesi ei sitten loisku muualle, mutta sitten jos ei toi paine riitä, niin täältä sitten, otetaan nyt se ihan sieltä kotelosta pois. Täältä sitten voi painaa painetta vähän kovemmaksi, jos se ei vielä tunnu tarpeeksi mukavalta, tai sitten jos tuntuu liian pahalta, niin vähän tehoa pois. Ja jos ei muuten halua kaukosäädintä jaella, niin täällä myöskin erikseen löytyy kaikki sovellukset, että pystyy niistä käyttämään. Sitten napista pois tosta, tai sitten toinen mahdollisuus nousee vaan pöntöltä, niin se loppuu sitten siihen. Eli ei voi tehdä kiusaa tai muksut painella nappeja, jos ei siinä ole oikeasti joku istumassa. Sen takia tämä suoja on vielä siinä, että pääsee sitten testailemaan ja kokeilemaan, että kaikki toimii. Laitetaan takaisin tuonne koteloon. Asiakas saa vielä päättää, että mihin se sitten laittaa tämän kiinni kaukosäätimeen. Yksi mitä itsellä on kotona, niin mulla on vessan vetimet, että mistä vedetään vessa, niin niihin ei tarvitse koskea. Mutta sitten jos et sä erikseen opeta ihmisiä, miten niitä käytetään, niin tää on aika kuitenkin tärkeää, että se vessa toimii silti ihan normaalisti. Vaikka tulisi joku vieras, sun ei tarvitse erikseen neuvoa, että näin säädetään kaukosäätimessä, näin tehdään sitä, näin tehdään tätä, vaan se vessa toimii ihan normaalisti tuosta nappuloita painamalla, mutta myöskin sitä pystyy sitten kauko-ohjaimella käyttämään halutessaan. Niin ei ole semmoista, että ihmiset sitten huutelee sieltä vessasta, että miten tämä vessa vedetään. Tosta. Siitä painamalla. Ja tästä ei tullut pelkästään vessaa. Aikaisemmin täällä oli pesutorni oli suihkussa
ja nyt sitten haluttiin joku tila, minne saadaan se pesutorni laitettua. Nyt sitten tästä tuli vessa ja yhdistettynä sitten kodinhoitohuoneeseen myöskin tilaa ja siihen on vielä tulossa pyykkikaappiin myöhemmin. Ja sitten tehtiin laattanostot tonne, että koska tästä tilasta tulee kuitenkin tavalla tai toisella sitten viimeistäkin lapset läiskyteltyä vettä tai muuta vastaavaa, niin on vaan sitten vedeneristyksen kohdalta vedetty mieluummin överit kuin vajarit. Sitten seuraavaan huoneeseen. Ja viimitteeksi ei sitten kuitenkaan vähäisimpänä tämä eteinen, missä sitten tultiin tähän kohteeseen sisälle, niin tässä laitettiin niin paljon liukuovikaavistoa ja niin paljon peiliä kuin suinkin mahdollista. Ja sitten saatiin kuitenkin lammin ovella tähän vähän valoa tähän eteiseen, mutta ei kuitenkaan niin paljon, että tässä olisi semmoinen alaston olo suoraan tuonne tielle päin. Mutta sitten yksi, mikä on tärkeä myöskin itsellä ainakin sille, että oman sekä lasten turvallisuuden takia, että sä näet aina, kuka siellä oven takana on. Ja jos sitten on semmoinen fiilis, että ei halua, että ihmiset näkee siitä sisälle, niin näihin voi aina laittaa vaikka teippikalvon sitten päälle, niin sitten siitä ei näe sisään, mutta täältä näkee ulos. Ja myös täällä on sähkökaappi ei suoraan tuohon taakse, ja jos joku ihmettelee, että mikä tuo levy tuossa on, niin sähkökaapin alle jätettiin suosiolla levy, koska tuonne on nyt tehty varausputki, koska tänne on tulossa näillä näkymin ensi kesänä sitten valokuitu. Nyt se pääsee vielä viemään helposti tuonne sitten sähkökaappiin asti ja sitten vielä kaapeli-TV on vetämättä tuonne sisälle, niin nyt se pääsee helposti ottaa sitten pois ja takaisin. Sitten ainakin kaappitilaa riittää siihen, ettei tarvitse juosta koko kämppää läpi, kun pitää sitä hakea ulkoilutakkiin sitten. Ja se mikä tässä on mun mielestä eteisessä yksi semmoinen makea yksityiskohta, niin tässä on kotona poisakytki. Et itse silloin kun rakensin 6 vai 7 vuotta sitten oman kämpän, niin mä halusin kotona poisakytkimen, josta sitten kun lapsiperheessä on, niin aina jää jonnekin valot päälle, jonnekin jää joku pistorasia, joku lelu tai radio tai jotain muuta vastaavaa sinne soimaan, niin kotona poisakytkimestä kaikki valot, kaikki pistorasiat, mitä haluttu siihen niin järjestelmän taakse laittaa, niin kaikki lähtee yhdellä napilla pois. Niin ei tarvitse miettiä, että jäikö sinne joku hella päälle, että ne kaikki saadaan tarvittaessa sen saman kytkimen taakse. Eli ei muuta kuin kun poistutaan kotoa, naps, kaikki sammuu. Ja sitten taas kun tullaan kotiin, niin kaikki sitten valot syttyy normaalisti. Tietenkin mikäli teillä on jotain valoja, jotka syttyy hitaammin, tai tarvitsee erikseen vaikka tietokone tai telkkari sitten käynnistää se, mutta se kuitenkin virrat lähtee tulemaan päälle. Ei tässä tännehän puuttuu vielä kalusteet ja muuttohan asiakkaalla huomenna tulossa, niin ei muuta kuin kengät jalkaa ja vanha älylukkohan tähän jäi, koska se oli vanhaa peruu asiakas pari vuotta sitten ostanut, niin saatiin se hyöty käytettyä tässä. On oikeesti nämä on niitä asioita, mistä mä oikeesti dikkaan, kuten näet, mulla on ihan kylmät väreet. Nousee pystyyn, kun innostuu. Nää on just semmosia, mä teen just sitä hommaa, mitä mä rakastan. Tää on tosi kliseistä, mutta oikeesti kun mä tykkään rakentaa, mä tykkään oppia uutta, mä en tykkää siellä koulupenkillä olla istumassa, mutta kaikki tämmöiset mä imen tietoa, kun mä fiilistelen sitä ja sitten kun pääsee vielä sitä tekemään. Kyllä mä myönnän, mä oon vähän etuoikeustetussa asemassa siinä mielessä, mutta mä teen koko ajan töitä sen eteen, jotta mä saan tehdä tätä ja saan tehdä tätä justiinsa teille. Näyttää näitä erilaisia juttuja ja yksi mikä mulla on myöskin tietyllä tavalla siistiä, että mä pystyn suomalaista rakentamista jollain tasolla parantaa, nostaa sen mainetta ja myöskin näkyvyyttä ja saada tätä kautta ihmiset innostumaan rakennusalasta, rakentamisesta ja myöskin näkemään, että sillä rakentamisella on oikeasti iso vaikutus suomalaiseen työllisyyteen. Kaikki tämä materiaalin valmistus ja tuotteet, mitä Suomesta saa ja tehdään ja suunnitellaan, niin kaikki tämä. Niin se, että saa olla
mukana tätä koko palettia ja prosessia, niin se on mun mielestä niinku siistiä. Ja tehdä sit niinku vielä elanto. Eikä vaan harrasten mielessä. Mä alussa tein näitä ihan harrasten mielessä, et en mä näistä niinku jäänyt niinku... Puhutaan. Pohjoisessa on enimmäkseen pilvi. Alussa kun mä lähdin näitä tekemään, niin näitä tehtiin ihan rakkaudesta lajiin ja nyt pystyy tehdä niin päin, että rakkaudesta lajiin plus, että mun ei tarvitse itse kustantaa tätä lystiä. Ja se myöskin kiitos just sulle, jos oot niinku kanavan tilaaja ja katsellut näitä mun videoita, koska teidän ansiosta tää on mahdollinen. Joo, erityiskiitokset mä haluan kuitenkin lähettää sinne K-Raudalle, Finnfoamille ja Saint-Gobainille. Ilman teitä tätä koko hanketta ei olisi lähtenyt käyntiin. Ja vielä Assolle siitä, että se alun perin laittoi tämän niin kuin hankkeen vähän niin kuin käyntiin sieltä. Että se on ollut tosi makea. Ja sitten lopputulos on tässä, että me tehtiin asiakkaalle koti, joka on terve ja turvallinen ja sisäilmakunnossa. Ei muuta kuin kiitokset kaikille ja nähdään seuraavissa projekteissa.